mulla olisi aamulla tuossa Nastolaan terveyskeskukseen aika. Sydänfilmiä ja kaikkea olisi tarjolla. Nyt meillä on tyhjennetty vähän tätä nurkkausta. Laitetaan se tohon noin. Näitä. Nää on kaverin laatikoita. Pitkään ovatkin olleet tässä nyt. Tähän tehtiin vähäsen tilaa. Tähän pitäisi saada vittu yhden lähetyksen mentävä reikä. Tehtiin vähäsen tilaa siihen. Ai vittu, te tavaraa tässä on oikeesti, saatana. Ihan liikaa. Aivan. Pysyisikö toi tossa nyt vähän aikaa? Mun pitäisi nyt saada yksi juttu tehtyä, mutta kun mä en taas tiedä, täällä pitäisi nyt imuroida. Imurin mä sain lahjoituksena, kiitos siitä. Mä kävin äsken muuten, ravintola on tossa alakerrassa, tosta alas. Tuolla on se ilmastointilaite tuolla noin. Sinne tarvii muuten jotkut äänieristeet laittaa. Se ääni kuuluu nimittäin tuolta reiästä. Niin, äsken kävi semmonen homma, että mä kävin tuolla kahvilla ja syömässä, kun kaveri tarjosi. Ja siinä kävi sit silleen, että siihen pölähti jotain porukkaa ja ne tunnisti mut. Ja sitten ne soitti siihen jotain porukkaa lisää ja... Se oli menossa äsken kiinni se rafla, mutta toihan saa olla yhteen asti auki. Mä en tiedä, miten se jatkuu aika. Ainakin kahteen asti viikonloppuun. Mä en tiedä, miten ne luvat sitten menee. Kuin pitkään se siellä sitten oikeasti saa olla auki. Ainakin musiikit soi siellä ja ihmisillä on varmaankin ihan mukavaa siellä. Mutta nyt mä haluaisin oikeasti, niin mun pitäisi nyt löytää. Mulla on... Nyt lähti toi loki, toi on joku vittu, mikäli ne näyttö rikki, nyt lähti. Adventin kameran joku, ei kai me vielä sitä heitetä menee. Siinä olisi hyviä verkkokortteja. Onks tää nyt saatana idea vai mitä? Idea se ilmeisesti on. Ei heitetä vielä. Mä haluisin yhden piirilevypalasen. Mikähän tää Pelkinin tikku vittu on? Tämähän on perkele Veelani tikku, eikö oo? Mistähän mä tähän saisin ajurit? Vittu kun en näe mikä se on, mutta jos löytyis ajurit jostain, niin olisi ihan kiva juttu. Löytyis ajurit siihen, niin olisi vitun kiva juttu. Vimeosta puuttuu muuten 600 videota. Syy minkä takia sieltä lähti tili kävelemään, niin. Oli inhimillinen erehtys. Mutta vittu, mä haluisin nyt jonkun piirilevyn palasen. Että. Siinä on muuten poranterälle käynyt jotenkin vittu vähän huonosti. Vittua, sitä tuolla enää säilyttelemään. Mikähän tämäkin on poikki? Miks tää on täällä? Siinä ois naula. Mut mä löydän nyt sitten, saatana. Vittu kun on kaikki nyt hukka teille. Mistäköhän mä nyt oikeesti löytäisin tota... Koetko, että tämän levyn palanen olisi nyt ihan oikeesti kova sana? Mitä nää muuten vittu on? Jumalauta, onks mulla tällasiikin olemassa? Ei, tässä ei ole mitään erikoisen hienoa, mutta tässä on saatana. Siis vittu, onko mulla oikeesti tällaisia perkele täällä. Siis tällainen 1000 lukee oikein tuo. Eihän mulla ikinä ollut näin nopeeta. Mahtavaa. No, me mennään satkulla verkolla kyllä vielä jonkun aikaa. Se on kyllä saatana sellainen tosiasia. Ei mulla täällä edes sellaista johtoa, missä menisi gigabittinen. Vittu, mulla on lääkkeitä tippunut tonne, Eukriax-tabletit on. Tää pitää siivota jossain kohtaa. Mulla on vähän tavaraa hukassa. Tavaraa hukassa, mut mun pitäis nyt koekitkän tän levyn palanen löytää jostain. Se on oikeesti kyllä aika vitun vaativa juttu. Siinä on alakerta, näkyy siis. Heitetään toi vittuuseen. Tarttis löytää nyt saatana...
sellaista johtoa. Vittu, kun olisi edes sokeripaloja, niin laittaisi sitten niillä, mutta ei. Miksiköhän tuossa on tollanen kone? Mikähän kone tää muuten vittu on? En tiiä. AMD, 1 giga, 2 gigaa muistia ilmeisesti. Joo. Joo, ihan hyvät vaikuttaa, mutta noin lähtee nyt vittuun, noin on rikki. Niitä ei enää, nyt on tullut sellaisia kunnollisia hedareita, niin en enää vittu tollasia paskoja tuossa pyörittele. Ja kuten sanoin, ne ovat rikki. Ne ovat rikki. Mikähän tämä oli vittu, minkähän kiinnike tää oli, saatana kun en muista. Tässä olisi tarkoitus nyt perkele tehdä tällainen. Jahas, Toni lähetti mulle sähköpostia. Oon tässä vähän kännissä. Joo, ei siinä mitään. Pyysin kaveria käymään. Jos hän vaikka tulisi jossain kohtaa käymään. Mutta tässä olisi tarkoitus kaveri koodas. Kaveri koomas perkele semmosen systeemin. Mutta missäköhän löytyy? Vittu kun näitä sähköposteja nyt täällä on jonkun verran. Täällä on ihan oikeesti niin vitusti. Siellä alkoi bileet tuolla haarikassa. Niin kuin kuulette, niin ei toi... Kyllä se ehkä kuuluu, jos kuulokkeella kuuntelette, niin siellä saattaa taustalla kuulua hivenen ääntä, mutta ei se mitenkään häiritsevästi kuulu. Tää on ihan kiva harrastenurkka tää, mikä tähän nyt tuli tällainen. Missäköhän vitussa? Mä just yritän etsiä perkele tässä mestaa. Pim pom pim peli pom, tossa on joku mikserin kuva. Missä vitussa? On laitettava nyt vittu etsi tästä näin ja... Totas. Tää on kyllä tää... Mistäköhän se löytyy? Ei jumalauta, kun tää paska ei osaa. 9.4. tullut sähköposti. No tossa jossain se on. Tossa jossain se on. Tää on muuten oikeesti hankalaa, kun... Miksei se löytynyt? Mulla olisi flipperimatsikin tossa kesken. Kansanedustajat ihmettelevät Alppilan potkuja. Joo, en ymmärrä itsekään sitä perkele. Sitä opettajan potkua. Tosta se löytyi, saatana. Nyt katsotaan, että löytyykö se. No, vittu aukene. Eli täällä on tällainen juttu. Tällainen näin ohjelma. Eli tää on ihan normaali nettisaitti. Nyt soitetaan tohon. Tää on tarkoitus, että tää tulisi Pasiradiolle käyttöön. Nyt mä soitan tänne. Sinne ilmestyy kohta tietoa jossain kohtaa. Se soi nyt. No nyt se tuli tohon näytölle. Niin tossa on nyt yksi sisään tuleva. Ja nyt kun mä soitan salaisesta numerosta, niin siinä ei näy sitä numeroa. Se soi tuolla. Se on tuolla noin. Noin se soi. Vastataan siihen. Noin, nyt on vastaa.
Noin se vastasi siitä. Ja nyt mulla menee siinä puhelu. Siinä ei muuten pyöri sekunnit, saatana. Tää olisi muuten hyvä, kun saisi sekunnit pyöriä tuohon. Että kun on, mitä puhelut on kestäneet. Tää on mielenkiintoinen värkki. Ja tuossa lukee tila linjalla. Siihen tulee Pasiradion puhelin tulee tällaiseksi. Se puhelin on fyysisesti täällä yläkerrassa, mutta sitä voidaan kyllä ihan netin yli ja pitkin poikin pyöritellä sitten tarvittaessa. Mutta tässä tapauksessa tätä käytetään vaan täällä näin. Ja tällaisella systeemillä saavutetaan se etuus, että meillä on kaikki tässä nenäneessä. Siististi voidaan tehdä tässä. Niin, ja sitten tämä mahdollistaa myös sen, että me voidaan ottaa tuohon vaikka takavasemmalle joku tyyppi vastailemaan näihin puheluihin. Ja mä en tiedä sitten, että onko tähän mahdollisuus saada jotain lisätietokenttää, että mä näen sen, että mulla vaikka lukisi, että puhelu valmi odottamassa tai jotain. Ja nyt siellä ei ole vaan äänilinjoja kytketty mihinkään. Mä laitan tän kiinni, tästä painan tota nappia, niin tää menee kiinni. Pienellä viive, noin. Siinä on sekunnin viive, kun täällä koko aika päivittyy, niin kuin näette, niin tää päivittyy. Sitten tällä voi tietysti myös soittaa. Tällä systeemillä. Tosta vaan sitten painetaan vittu soita. Nyt se lähti soittamaan. Yksi puhelu ulos, soittaa, ja siinä on mun puhelinnumero näkyy siinä. Tällainen viritelmä tulisi nyt tänne. Mut mä tahtoisin nyt vittu ton yhden johdon katkaistaan toi tosta. Mä tahtoisin nyt vittu tuon, mun pitäis tämä johto, tällainen johto, tää liittyy just tähän saatana härpäkkeeseen. Eli mä saan varastettua sieltä äänet ja kuulokkeen. Se on tällaisella liittymällä, tällaisella näin. Ne on balansoituja linjoja, eli niitä pystyy pyörittelemään pitkiäkin saatanan matkoja ees taas ihan minne halutaan. Mikä on siis tietysti helvetin hyvä asia. Mutta mä en nyt löydä sellaista johon pätkää täältä. Mä haluisin tällaista johtoa nyt, saatana, mutta en löydä. En löytä, perkele. Missäköhän saatana? Tää Suomi on muuten paska maa, saatana. Mä just mietin tota ravintolahommaa, että miksei, jos joku siellä haluu dokaa kuuteen asti ja ostaa juomaa, niin miksei se saa dokaa? Miksen pitää ostaa se juoma himaa ja tulla kotiin ryyppäämään? Mulla on sellainen tunne, että tän mikserin eessä mä vielä juon aika reilusti tot kaljaa ja viinaa. Luulisin, mutta mä haluisin. Rontti, tule tänne. Studioon, tule. Mut mistä mä nyt vittu oikeesti löytäisin? Tule tänne näin. Kyllä se siitä mahtuu kulkemaan. Tule Rontti tänne. Moi Rontti. Moro. Pitäskö meidän kohta lähteä kuule pissille? Pitäskö lähteä pisulle? Ei mulla on nyt sit johtoa, saatana, missään. Vittu, kun tää on kaikki ihan saatanan sekasi. Niin, mitä Rontti? Tähän kulmaan, mä en tiedä vittu, onko se kuinka hyvä, saatana. Otettaisko me, ei vittu, emme voida tähän ottaa. Tuohon takaseinälle korkeintaan otetaan sohvaa. Tähän voidaan ottaa vieraita, mutta toi hylly, mihinköhän tää muuten mahtuisi? Toi vois mahtuu muuten justiinsa tähän näin kulmalle, toi hyllykkä. Mut se, että mä tarvitsen, tää tarvii olla, tähän tulee, pitää tehdä tilaa. Tää pitää olla sellainen, että tätä pystyy kuskaamaan ja liikuttaa. Eli, mut sit mä haluun vielä sellaisen kärryn tähän, mikä sit työnnetään tonne reunaan, niin kun sitä ei tarvita. Ja, eli lähinnä nyt yksi levy. No mitä se meidän vauva siinä? Ronttipoika. Niin, makkara. Makkara. Missä Rontin makkara? Saiko Rontti sai tänään sian korvan, saatana? Mun tarttis nyt sitten vittu löytää jostain sitä johtoa ja
perkele, kyllä tää on vaikeaks mennyt tää homma. Mistähän mä nyt ihan oikeesti löytäisin pätkän piuhaa? Siis onhan mulla piuhaa, mutta sellaista sopivaa piuhaa pitäisi nyt jostain löytää. Tää on nyt oikeesti ongelma. Missähän sitä vittu oikeesti olisi? No, saa mennä. Mene vaan. Mene vaan. Hyvä poika. Vittu, täällä on kaikki liitoksetkin tätä rataa. Tosta muuten tulee videokuva, saatana. Tulee tollanen videokuva. Vittu, se tulee tota johtoa pitkin. Hienosti on asennettu. Miten hetkinen... Eiku toi on puhelimen asennus toi. Tosta valkoinen ja sininen on saatana toi noi. Mut ei täältä tulee kyllä parempi ohjelma. Mun täytyy lähteä rontti käyttää pihalla, mut saatana mä nyt haluisin ensin ton johdon kyllä kytkeä tohon jotenkin. Täytyy lähteä kohta rontinkaan kävelylle. Mistähän mä nyt löytäisin oikeesti sitä johtoa? Kohta päästään. Mistähän saatanasta oikeesti löytyisi? Tää on nyt vähän ikävää. Ikävää, kun ei löydy. Ei löytyä, saatana. Kyllä mun täytyy nyt vittu luovuttaa tää homma. Hetkiseksi. Kyllä me saadaan tää jossain kohtaa laitettua. Joo. Luovutellaan. Ei voi mitään. Pistetään lataantumaan välillä tältä koneelta. Hetkinen, onks tonne kytketty muuten jännitteet? Ei oo. Mä en edes tiedä toimiiks toi muuten toi monitori. Mä en oo sitä vielä testannut. Mistäköhän vitusta me nyt sitä johtoa löytäis? En mistä. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Tässä oli muuten video, missä ei niinku ollut mitään järkeä. Eiks vaan? Tää oli hieno video. Hieno video. Peukuttakaa niin perkeleesti.